Hei, tervetuloa meidän niin sanottuun podcast-jaksoon. Tervepä terve. Minunkin puolestani. Ihailkaa siinä samalla meidän ihania reissukuvia. Joo, se tuli kyllä otettu aika paljon enemmän varmaan kuvia, kun ollaan oltu siis yhdessä Sveitsissä ja Italiassa. Niistä ei ole otettu varmaan niin paljon kuvia, mitä tältä matkalta. No niin, sitten vähän yhteenvetoa reissusta. Miten sun mielestä meni yleisesti reissu? Olihan se vähän semmoista säätämistä siinä, että mä en muista nyt, että mistä tämä koko reissu sai alkunsa, että kumman idea se oli. Oliko se? Se oli siitä, että kun me oltiin suunniteltu, että mentäisiin Suomessa jotain pientä telttareissua ja sitten satuttiin näkemään sukulaisia ja he ehdotti, että mentäisiin heidän luo Pohjois-Ruotsiin ja sitten ajateltiin, että no tehdäänkin vähän eri reittiä meidän roadtrippiä ja telttareissua, että sitten tulikin aika paljon pidempi reissu, kun oltiin alun perin suunniteltu. Niin kyllä. Olisi ehkä saanut lyhyemmäksi sen reissu, jos olisi vaan ajanut suoraan tuosta Oulun kautta niin kuin Ruotsiin. Mutta nyt tosiaan lähdettiin sitä lautalla sitä kanaalin yli. Niin, ja piti viedä meidän koiraa hoitoon Nokialle ja sitten käytiin sisko ja hänen miehen luona Raumalla ja että tuli vähän tämmöisiä mutkia matkaa ja Extemporea. Ja sitten se, että kun mä kuulen, että Markus ei ole ikinä käynyt Ruotsissa tai Norjassa, ja kuinka usein hän on kuitenkin puhunut, että hän haluaa Norjaan, niin sitten ajateltiin, että no, mennäänpä sitten samalla pikkasen pidemmälle. Ja Mä olisin itse laskenut sen, että laivalla kun menee siihen satamaan, niin se lasketaan siihen maassa käynniksi, mutta ei ilmeisesti. Ei se niin kuin auta, että sä oot nähnyt Ruotsin, kyllä siellä pitää käydä. Mullakin oli pitkään sama Tallinnan kanssa, että mä olin nähnyt Tallinnan ja Viron, mutta en ollut käynyt, mutta sekin on korjattu. Totta. Se asia. Totta, sielläkin me ollaan käyty yhdessä. Se ei mainittamatta tuosta alusta vielä. Joo, no mun mielestä meni ihan kivasti koko homma, kun jos se nyt lasketaan aina niitä iltoja, kun sitä telttaa pystyttää sen semmoista siinä, että se ajaminen on ihan mukavaa sitten, kun se tekee pitkän aikaa ja näkee uusia maisemia ja menee reittejä, mitä ei ole aikaisemmin. Vaikka kyllä me muutamaa kohtaa siinä etenkin alkuun, niin katteltiin välillä toisiamme ajomatkan aikana, että onko tämä ihan meidän juttu ja koska tämä on. Päivä 3, kun ollaan vielä Suomen puolella, että pitäisikö vaan kääntyä Vaasasta takaisin ja lähteä kotiin. Ei tässä ole järkeä. Koko matkan ajan oikeastaan me mietittiin, että jos lähtisi uudestaan, mitä me tehtäisiin eri lailla, tai niin kun, onko hyvät varusteet nyt, ja onko hyvä auto tähän, ja onko hyvä, pitäisikö olla matkailuautoa, ja pitäisikö olla sitä ja tätä ja tota, tai tekisikö lyhyemmän vai pidemmän. Mutta täytyisi olla kyllä enemmän tilaa autossa kanssa. Että ja että menisikö Ouluun niin kuin junalla ensin, ja se vähän lyhentäisi sitä ajomatkaa. Ja, aika paljon kaikkia niin kuin pyöri mielessä sit siinä, että tuleeko tehtyä enää ollenkaan tällaista reissua. Mutta oli sitten kuitenkin niin kuin kiva sit loppujen lopuksi kaikki, ja sitten etenkin kun pääsi niihin vuorimaisemiin ja näin, niin en olisi halunnut sieltä lähteä, että mua alkoi masentaa, kun lähdettiin takaisinpäin. Joo. Niin, ja mä oon itse kattonut näitä kaikkia, kuunnellut kaikkia Overland-podcasteja, eli just tälleen maata pitkin reissata, jos menisi. Ja se on kiinnostanut, mutta nyt siihen sai tällaisen todellisuuden iskuun, kun oltiin, montako päivää, oltiin 12 päivää. No siis 1,5 viikkoa. Niin, että nyt siihen sai vähän semmoista touchia, että onko tämä nyt ihan tässä se, mitä odotti. Mutta oli se sitten tälleen jälkeenpäin, kun katsoi, niin oli se kivaa sitten kuitenkin. Mites sitten vähän teitten kuntoja kanssa siinä aina välillä katteltiin ja mietittiin, ja että onko parempaa vai huonompaa kuin Suomessa. Mä sanoisin, että jos mennään vähän niin kuin päivä päivältä näitä, kun Suomesta lähdettiin täältä Keravan suunnalta tuonne
Nokialle ja siitä Raumalle ja siitä Vaasaan. Niin, sen oli ihan ok tietä. Sillä mun mielestä. Sitä, mihin on totuttu Suomessa. Ja sitten mentiin Ruotsin puolelle, niin ehkä siinä, eli me mentiin Uumajaan. Uumajasta sitten Storumaniin. Storumaniin, niin no ensimmäinen oli varmaan se, että siinä oli 20 varmaan liikenneympyrää heti, ettei yhtäkään niin normaalia risteystä. Ja mut tiet oli mun mielestä ihan hyvät siinä kohtaa. Niin oli, joo. Ettei niinku ollut mitään Joo. ongelmaa. Sitten Norjan puolella mä sanoin, että oli tosi hyvät tiet. Oli verrattuna Suomeen. Et sit tietty siellä Lofotien puolella oli vaan siis tosi kapeat, että siis yhden auton levyisiä teitä siellä ihan tavallaan päässä Lofotteja. Lähellä Oota. Niin, että sitten oli semmoisia, että oli niitä levennyskohtia. Joo, pääsi vaan yksi kerrallaan ja sitten täytyy ottaa toinen vastaan tuleva pääsee sieltä ohitte, jos halus mennä. Ja sitähän mä just kauhistelen, että jos olisi ollut matkailuautolla, niin sit siellä niin hyvin kauheata, että sitten kun on semmoinen isompi auto vielä. Niin, mulle se ei ole ongelma, kun mä oon ajanut kaikkea maan ja taivaan välillä melkein. Mutta sitten kun tultiin Ruotsiin sieltä Lofoteilta, niin kuin Kiirunan kautta sitten lähelle Luulajaa mentiin, niin siellä oli kyllä ihan sairaan huonot tiet. Ja sitten oli kyllä niin kuin Suomenkin puolella sitten Oulusta niin eteenpäin niin kuin tai siis niin kuin alaspäin kun tultiin, niin jossain ehkä Ylivieskan kohdalla, niin kun tultiin sitten Pirkanmaalle, niin siellä oli kyllä kans ihan kauheata tietä. Me tultiin vähän sellaista reittiä, että toi kartta, GPS näytti lyhintä reittiä. Että ei menty niin kuin varmaan nopeinta reittiä. Koska me mentiin aika paljon pikkuteitä pitkin sitten takaisinpäin kanssa. Niistä ei oikein on videoa, niistä koettiin vaan päästä kotiin mahdollisimman nopeasti sitten viimeisenä päivänä. Niin ihmeellisiä maisemia, tai ainakaan meidän mielestä ihmeellisiä. Niin, ja Suomi on melkein päästä päähän samannäköistä, että ihan sama minne tiputtaa kartalla, niin samalta näyttää. On peltoa ja on metsää ja on järvi siellä täällä, niin tavallaan se ei muutu kauheasti se maisemasta siinä kohtaa. Mutta ihan, siis periaatteessa oli muuten hyvä ajaa, mutta sitten siellä Pohjois-Ruotsissa oli, ainakin ne pätkät, mitä me siellä ajettiin, niin oli aika järkyttävää. Harjoitusta autolla ajamiseen, kun sä et ole kauheasti totta. Suomessakaan ajellut nyt. Niin, joo. Niin, se oli... Paljon tuli kurviharjoituksia siellä Lofoteilla. Joo, ei ole kauheasti suoraan. 80 kurveihin, niin... Niin, ei siellä oikein. Ja sitten kun meillä oli vielä kiire siihen yhteen lauttaan, niin oli oikeasti pakko ajaa 80 niihin kurveihin. Niin, ja tosiaan ja mä en muista, oliko noissa videoissa, mitä tehtiin, niin oliko niissä meidän jarruista mitään. Ei tainnut olla sen kummempaa selitystä. Markushan sanoi minulle ennen matkaa, että matkan jälkeen pitää varmaan vaihtaa jarrupalat. Ja mä kysyin, että eikö sellainen pitäisi tehdä ennen matkaa, mutta mä en muista, sä sanoit kyllä varmaan just ennen kuin me oltiin menossa, niin ei ne olisi välttämättä edes ehtinyt tulla ja ei olisi ehtinyt niitä vaihtaa. Ja sä sanoit, että no ei ole mikään, että ne vaan rupeaa olemaan vähän silleen, että ne pitää vaihtaa. Mutta mies ei ottanut huomioon sitä, että on paljon ylös alas mäkiä ja just näitä mutkia. Ja hidastus noita töyssyjä ja kaikkea mahdollista, niin pikkasen pääsi nämä jarrut koetukselle tässä matkalla. Niin olihan se 3500 kilsaa about. Niin voi sanoa, että just päästiin kotiin, eli ne alkoi rahisee jo ennen matkaa. Siinä on siis rahiseen alkoi ennen matkaa jo. Niin, mutta silleen pahasti niin puolivälissä matkaa. Joo, ja sitten, no itse asiassa nyt on siis muutama päivä, vai mitä tässä on viikko tämän matkan jälkeen. Niin, tuossa... Eilen vaihdot siihen nyt jarrupalat. Eilen tuli ne jarrupalat, mutta maanantaina kun piti hakea peräkärryä tuolta läheiseltä ja Tokmannilta, että saataisiin kaverilta noita polttopuita, niin kävi semmoinen hassu homma, että sieltä tipahti yksi jarrupala pois, kun se oli niin kulunut, niin se taisi haljeta sieltä ja lähteä, niin veti lukkoon yhden renkaan, mutta
Mutta nyt ne on vaihdettu ja kaikki on taas hyvin. Juu, tällaista. Pitää aina vähän säätää, että on Vähän kivaa, jännitystä. Kivaa ja jännitystä elämässä. Vähän turhaa jännitystä. Mutta jännityksestä puheen ollen, niin vaan yksi auto nähtiin ojassa siellä. Se oli semmoisessa aika mutkassa kohtaa alamäessä. Se oli mennyt vähän jarrutus pitkäksi silläkin. Joo, mutta ei näkynyt muuten kyllä onnettomuuksia. Poroja me nähtiin 4 kertaa ja sitten yhden kerran oli hirvi pellolla, mutta että ei onneksi. Et molemmat sattuu olemaan ratissa yhden kerran. Et kun tuli silleen, poro oli niinku tiellä, niin vaimo huutaa pelkäjän paikalta, poro! missä? Kun jaa tuossa edessä, no niin jarrua. Joo, niitäkin tarvii jarruttaa tosiaan. Ei ole niin iso auto, että viitti syliä. Niin, mutta onneksi näkyy aika niinku pitkällä ne, että sit ehti ihan hyvin jarruttaa. Joo, se eka mikä nähtiin, niin se oli se auto hätävilku päällä edessä, että se varoittikin meitä jo edestä, että siellä tulee jotain muuta. Ja yhden kerran oli semmoinen kunnon porolauma siinä, mutta se oli niinku pellolla tien vieressä vähän niinku. Joo. Sitten ihmiset kyllä ihan hyvin rajoitusten mukaan siellä. Ja siis tuolla Ruotsin puolellahan oli tosi paljon noita keskinopeuskameroita, niin se kyllä edesauttoi hyvin sitä, että pakko ajaa rajoitusten mukaan. Ja Norjassa kanssa, niin vaikka siellä ei ollut mitään kameroita sit siellä, niin... Joo, Norjassa ajettiin kyllä rajoitusten mukaan, mutta sehän on sakokki vähän isompia kuin Suomessa ja tälleen, niin eihän siellä viitti ottaa semmoista riskiä, että Suomessa voin sanoa, että olen joskus ylinopeutta ajanut. Mutta siellä en kyllä lähtenyt semmoiselle tielle sitten. Mut niin. Ootko yhtä paljon tunneleita nähnyt kuin Norjassa? En oo kyllä. Mikä on pisin tunneli, missä sä oot ollut? Suomessa vai nyt reissun jälkeen? Ikinä. No kyllä sitä Norjassa oli, mun mielestä se oli 8,8 kilsaa, mutta ei ole niin kuin ihan täyttä varmuutta enää. Kun... Niin oli se ainakin yli 8. Joo, yli 8 kilsaa, niin siinä alkoi jo odottaa, että koska alkaa näkyä valoa tunnelin päässä. Joo, ja siis 2 varmaan meni veden alta, 1 meni ainakin, mutta 2 ehkä. Joo, kun niin. siinä tuli niin jyrkkä, se oli vähän niin V-mallinen tunneli, että se meni eka ihan hirveästi niin kuin alas ja sitten on hyvä tälleen, kun on hybridiauto, niin on silleen, jes, nyt pääsee lataa autoa ja ei tarvitse mitään bensaa tässä käyttää, mutta sitten tulikin ihan kauhean jyrkkä ylämäki, niin se meni niin, se siinä sitten. Joo. Se hyöty meni siinä nopeasti ohitte. Joo, sitten kun päästiin tähän vesijuttuihin, niin minkälaiset vessat? Miten se liittyy siihen? Tai teihin ja ajamiseen tietysti, joo. Jos vesiteiden alta mennään, niin mä ajattelen, että se on hyvä aasinsilta tähän. No siis sähän sanoit ainakin ennen matkaa, että sä olit lukenut jostain, että Ruotsissa on paljon noita P-paikkoja, ja sitten, että siellä olisi aina niin kuin vessoja ja kaikkea, ja tosi hyvin on niin kuin ne siellä ja muuta. Niin ei nähty kyllä Ruotsin puolella niin kuin yhtään, että niitä P-paikkoja oli, mutta ei ollut kyllä vessoja. Siis totta kai nyt ihan eri asia, joku ihan kaupunki ja huoltoasemat ja näin, mutta siis ihan tommosia niin kuin yleisvessoja sillai käyttöön matkailijoille. Niin kuin kaupunkien välissä, silleen maanteiden varsilla ei ollutkaan sitä, vaikka jostain blogista olin lukevina, niin, että niitä on tosiaan aika usein ja jokaisella on melkeinpä vessa. Niin ei. Mutta se voi olla tietoa. Niin, voi olla, että se oli sitten... No joku eri reitti ehkä myös saattaa olla, niin sekin voi olla, mutta me ei ainakaan, meidän matkalle ei näkynyt. Niin, kun me mentiin tosiaan silleen Ruotsin läpi idästä länteen, niin... Niin, Uumajasta Storumanin kautta Moiranaan. Niin... Joo, se voi olla, että siinä ei ole sitten, mutta ehkä etelä-pohjoissuunnassa saattaa olla jollain näillä pitkillä teillä sitten enemmän noita. Joo, mutta Norjassa oli kyllä sitten, just kun mentiin sinne Moiranaan, ja ylipäätään siis sen lähettyvillä, niin siellä oli siis jonkin verran Lofoteilla kanssa, ja
Narvikin suunnalla ei sitä oikein ollut, mutta siis monet oli kyllä niinku myös suljettuja. Ainakin 3 me käytiin silleen, että oli sitten lappuluukulla, että pahoittelut on suljettu. Pysähdyttiin kauheassa hädässä. Niin, ei päästykään. Sitten vaan kaasua pohjaan taas. Joo. Tiesi taas kuluttaneensa jarruja siinä kohtaa. Että... Mutta sitten se, että aina kun sit niitä oli siellä Norjassa, niin sitten ne oli sille ihan ok siistit ja oli aina paperia, että... Ja mahdollisuus pestä kädet ja kaikkea, että sillä lailla, että sitten kun löytyi, niin se oli ihan jees. Joo, ja niiden kuntohan oli ainakin mun mielestä silleen miesten vessoihin, mitä on Suomessa käynyt, niin aivan niin kuin erilaiset, että melkein niin kuin johonkin hotellin vessaan menisi, että on niin siistiä siellä ja ei ole sitten lattialla kaikki tuotokset tai seinillä, niin kuin välillä Suomessa sattuu miesten vessoissa. Kiva. Niinpä. Joo. Naisten vessoista en osaa sanoa, kun en niissä käynyt. Niin, no siis ne oli ihan ok siistit, että ei mitään valittamista. Kyllä. Sitten tosiaan oli tarkoitus, että ollaan telttailemassa, kun tämä oli nyt tarkoitus olla vähän tämmöistä budjettimatkailua kanssa, ja kun tämä tuli muutenkin vähän yllättäen tämä matka tähän, ja oltiin jo katsottu etukäteen, että telttapaikat on semmoista 15-30 euroa yö, aika samaa, mitä katteltiin jo niin kuin Suomenkin puolella, että kun oli tarkoitus mennä Suomessa alun perin, niin kuin semmoinen minimatka, niin aika samaa hintaa, mutta mä olin ainakin jo varautunut vähän siihen, en tiedä oliko sanonut ääneen, mutta just se, että kun me oltiin katsottu etukäteen kanssa sadetilannetta ja tälleen, että saattaa sataa, niin mä olin ainakin varautunut siihen, että sit saattaa olla, että joudutaan ottaa sitten semmosia leikkimökkityylisiä pikkumökkejä. Sitten niin taidettiin 3 yönä sitten ottaakin semmonen. Joo, 3 mäkin muistaisin. Että... Joo, niin ne oli sitten semmoista 60-90 euroa yö, ja niistähän, oliko niissä videoissa, mutta siis niin kuin voidaan... taisimme tehdä niistä jotain pieniä esittelypätkää aina iltaisin, kun päästiin niihin. Niin olikin, joo. Ihan semmoiset hyvät, siistit niin kuin oli sitten, että se yksi nyt oli ihan ylitse muiden. Joo, siinä oli suihku ja oliko 2 muuta oli ja silleen, että suihku oli muualla. Joo. Ja sitten kaikissa oli kyllä sellaisia, paitsi tämä mikä oli hyvin varusteltu, mutta niissä muissa oli sitten sekä telttapaikoissa että näissä pikkumökeissä, missä ei ollut niin hyvä varustelu, niin niissä oli sitten yhteiset suihkut ja yhteiskeittiöt ja näin, mutta yhdessä paikassa oli, että ei saanut lämmintä suihkua, kun ei ollut kolikoita, niin mä kävin vaan semmoisen pikaisen jäätävän suihkun ja ihmettelin vaan siinä, että no kylläpä kestää, että vesi lämpiää, ja sitten mä olin jo käynyt siinä, mä olin vaan se, että ei taida tulla lämmintä vettä, ja sitten mä olin jo päättänyt suihkuun, ja sitten mä katsoin, että mikäs toi pömpeli tossa on, ja sitten rupesin lukea, ja siihen pitäisi syöttää niitä kolikoita, että olisi saanut kuumaa vettä, mutta se meni sitten tällä tavalla. Kyllä. Mitäs sä muuten näistä mökkien varusteluista sanoisit, että oliko niissä hyvät keittiöt ja kyllä siis. Makuutilat. Ja... Niin, ja sitten meillähän oli just siis mukana kaikkea, että kaikkea ei ollut vaikka tiskiharjaa tai tiskiainetta tai lautasia tai niin tämmöisiä, niin sitten meillä oli itsellä sit mukana, että sen verran, että jos menee tommoseen, niin joko pitää olla semmoiset ruuat, että sen pystyy suoraan syömään, tai sitten, että olisi jotain tämmöistä pikkuvarustetta itsellä mukana. Mutta meillähän oli ostettuna justiin laatikkokaupalla kaikkia pussipastoja ja pussiriisiä, näitä nuudeleita. Niin, näitä mikä tämä on, kuppinuudeleita ja koska me oltiin siis muutenkin ajateltu, että mä haluan ainakin, että meillä on kotona myös semmoinen hätävararuokavarasto. Niin, niin tarkoitus oli siis muutenkin, että me nyt otetaan vähän niin kuin kaikki mukaan, mitä me nyt oltiin ostettu, ja sitten, että syödään mitä syödään, ja loput jää sitten kotiin semmoiseksi hätävara. Joo, että jos joku näki jotain meidän ruokavarastoa siellä matkaa, niin ei ihmettele, että mihin me ollaan valmistauduttu vaan. Että... Niin, kun mä luettelin siinä autoesittelyssä, että ruokaa. Joo, ja lämmintä vaatetta. Joo, ja sitten mäkin mietin ensin, kun me ostettiin vähän niitä ruokia, ja sitten mä aloin miettiä, että no, jos vaimo tarvii 4 kertaa päivässä
lämpimän ruoan, niin ehkä se on parempi ottaa se liikaa kuin liian vähän. En mä lämmintä ruokaa kaipaa 4 kertaa päivässä, mutta... Ruokaa yleensä Niin, useammin kuin minä. Niin. Mutta snacks mulla oli sit siinä autossa. Niin on, ne menee hyvin jossain hanskalokerossa. No ei riitä se hanskalokeron määrä. Oli aina siinä meidän välissä semmoinen pussukka, mistä sitten vaimo alkoi rapistelee välissä jotain. Markus on pikemminkin semmoinen, että syö 2 kertaa päivässä paljon ja sitten se on siinä. Niin vaimolla on 2 tunnin välein yleensä nälkä, viimeistään 3 tunnin välein. Näinhän se on. Hyvä, kun kotoa pääsee pois, niin pitäisi olla jotain syömässä. Aivan. Kyllä. Mutta joo, ne pussiruuat, niin ne oli ihan mun mielestä hyviä. Varsinkin nämä pussipuurot ja tämmöiset, niistä pysyy maha täynnä pitkään. Pysy kellä pysy, mutta... Niin, vähän riippuu keneltä kysyy, mutta mä itse sanoisin, että ne oli niinku täyttäviä. Ja... Niin, siis on ne pastat on etenkin siis tosi täyttäviä. Että, joo. Et meillähän oli siis se Suomen puolella, kun me ekaa kertaa sitten testattiin sitä retkikeitintä, niin sehän sammui siinä koko aika ja sitten me syötiin semmoista kuivaa riisiä. Ei se, joo, vähän ei se keittynyt. Haaleita vettä. Niin, kaadettiin pussiin ja vähän se oli kyllä aika kamalaa ja mun maha oli kipeä 2 päivää sen jälkeen. Ja siihen tuli itse asiassa jollain auto just siihen, niin se katteli vähän meidän touhua siinä, että minkähän hommaan nää on vähän. Mikä toi on lähtemässä tai ryhtymässä. Että... Joo, se oli kyllä hauska. Mutta onneksi sit saatiin se retkikeitin muilla kerroilla toimimaan, mutta aika kauan siinä kyllä tietty kesti aina, että saatiin sitten se vesi kiehumaan ja että yhdelläkin kertaa oli kyllä niin täpärällä se, että kun katseltiin, että kohta sataa, niin että vielä paistoi aurinko, mutta tuot tulee sadepilvet, niin just saatiin keitettyä se. Se oli jossain Norjassa silleen, että oli pieni järvi tai joku meren kaistale siinä ja sattui olemaan P-paikka siinä ja sitten siellä meidän takana oli pieni vuori, jonka takaa me nähtiin niin kuin vähän sinne merelle päin tai jonnekin. Ja sieltä alkoi pikkuhiljaa tulla semmoinen harmaampi alue. Ja sitten siinä tuli kyllä tosiaan kiire, kun istuttiin siinä retkijakkaroilla ja katsottiin, että kyllä se kohta se sade tulee. Tulihan sieltä sitten, kun saatiin ruoka valmiiksi. Niin, me ehdittiin syömään niin kuin yhdet lautaselliset periaatteessa sitä pastaa, mutta kun sitä tulee reilummin, niin sitten me ei ehitty. Niin, tai että me just saatiin sitten tavallaan santsattua niille lautasille, jotta me pystyttiin huuhtelemaan sitten se retkikeitin siinä. Niin. Kun alkoi sataa, niin me saatiin sitten ne meidän lautaset sinne auton sisälle. Ja... Joo, niin olikin, joo. Ne oli sitten koelaudalla siinä. Joo, että just onnistui sitten se. Joo, se oli kyllä. Mutta sitten muita, vähän tämmöisiä random asioita, mitä kanssa sattuu matkalla. Meillä aina jotenkin käy muutenkin elämässä aina kaikkea tämmöistä. Me puhutaan jostain ja sitten jotain tapahtuu ja muuta. Niin mä mietin jossain vaiheessa, että miten kun me ajettiin niin paljon niitä tunneleita ja mitenköhän sitten, jos näitä tarvii korjata tai tehdä siellä jotain, niin siis oikeasti sen jälkeen seuraavassa tunnelissa, niin siellä odotti kauheat korjaustalkoot ja siis meillä kesti kyllä yli 0,5 tuntia varmaan päästä sit läpi, kun meidän piti aina sitä odottaa siinä ennen sitä tunnelia. Että siinä... Siinä oli punaiset valot ja sitten tuli semmoinen saattoauto kääntyi siinä että eteen. Seuraa minua. Joo. Joo, ja sitten nähtiin, miten tunneleita korjataan. Ja siellä oli joku, mitä se oli, useampi jotain korjausautoa siellä. Ja sitten oli henkilö nosti ja ne jotain tökki siellä katossa. Joo, ja me mentiin siis jotain 20 varmaan sit läpi, ja sitten sekin oli joku muutaman kilometrin tunneli. Ja... Niin, juu, se kesti. Pitää varoa välillä, mitä kysyy ääneen. Niin on, kun ne toteutuu sitä aika nopeasti ne hommat. Joo. Ja sitten sit siinä vaiheessa, kun me oltiin Raumalla, niin mä sanoin Markukselle, että ei vitsit, mä otin pahvimukeja mukaan, ja meillä oli ne sellaiset pestävät muoviset aterimet. Ja mä tajusin, että meillä ei ole muuten lautasia. Että eihän me voida tehdä niitä pussipastajuttuja ja puuroja sun muita. Niin rupesin siinä sitten sanoa, että kun me oltiin menossa vielä kauppaan, niin kun mennään mun siskolle, että hei vitsit, ostetaan jotkut lautaset vaan sit sieltä kaupasta, muovilautasta tai jotain. Halavat siitä. Joo, mutta me oltiin menossa Kirppikselle ennen tätä, niin
sitten saman tien sen jälkeen niin mentiin kirppikselle, sen ulkopuolella on laari, jossa lukee, että saa ottaa, ja sieltä löytyi 2 arabian lautasta. Juu. Kuin tarkoitettu meille. niin, se oli kyllä sellainen, että mitä? Nätti kuviointi mikä tää siinä, on? ja... Mitäs muuta voisi pyytää? Totta, joo, se oli kyllä hauska tämmöinen yhteensattuna. Niissä oli kanssa. siis pienet jotkut säröt siis reunassa sillä, että niin, oli varmaan sitten pieni. poistettu myynnistä sit sen takia, mutta että oikein toimivat ja sopivat meille. Ne jäi nyt meidän retkilautasiksi tonne. Tietysti on keramiikkaa, niin vähän pitää aina katsoa, miten ne pakkaa Joo, mukaan. ei niitä varmaan niin kuin ihan tolleen, jos lähtee ei niin kuin rinkan kanssa tai minkä sellaisen, mutta tällä jos auton kanssa menee, niin ne on niin, ne on hyvät siellä takana. Ne saa ehkä paremmin puhtaaksi kanssa tuo tien päällä sitten, kun jokut muovilautasta. Totta, joo. En osaa sanoa. Ja mä oon edelleen tosi katkera siitä, että Markus näki lampaita bussipysäkillä. Ja mä en nähnyt heitä, koska minä ajoin. Mä olisin halunnut nähdä, kuinka he odottavat siellä seuraavaa bussia, jota sai varmaan kyllä odottaa aika kauan, koska siellä ei matkan aikana näkynyt kuin varmaan 2 bussia. Niin, vaikka bussipysäkkejä oli siellä täällä. Se on muuten outoa, että se oli paljon bussipysäkkejä, mutta ei yhtäkään bussia missään. Mutta joo, siinä oli julkinen liikenne. Minna ajoi ja mä katsoin sivulle päin siinä ja yhtäkkiä katsoin, mitä? Näinkö mä oikein? Siellä oli kaksi lammasta otti bussipysäkillä. En tiedä mihin oli menossa, mutta kai niilläkin joku oma seikkailu sitten oli, mihin ne oli lähtenyt, koska muut lampaathan, kaikki muut lampaathan oli aika lailla noissa aitauksissa. Tai niin oli, joo. Aidat ympärillä. Ne oli ainoat 2 vapaata lammasta, mitä mä näin. Ja oli siis, jonnekin tosiaan matkaa. Mä oon käynyt aikaisemmin mun perheen kanssa 2010 Lofoteilla. Niin mun muistikuvat Lofoteista on ne vuonot ja sitten ruohokattoiset talot ja lampaat, jotka kulkee vapaana. Ja mä koko ajan odotin, että mä näen niitä vapaana kulkevia lampaita. Mutta onneksi mä näin sitä lampaita paljon muutenkin, ja ne määki minulle siellä. Ja oli ihania, ja olisin halunnut ottaa sieltä kainaloa muutamankin mukaan. Mä en itse asiassa tainnut nousta kertaakaan autosta katsoa niitä lampaita. Mä pysäytin autoon. Puolesta. Niin, mä vaan pysäytin autoon ja jäin ottaan sinne autoon ja kuuntelemaan musiikkia. Että nyt on vaimolle lampaita. Niin. Mä en päässyt katsomaan. Nyt niitä saa pällistellä oikein kunnolla. Mä haluaisin siis kotiinkin lampaita, niin se on mulle semmoinen oma ihastus. Jos siellä joku jättää kommenttikenttään, mistä saadaan halvalla lammas meidän pihaan. No mutta siis kesäksän saa siis vuokrattua lampaita, mutta meillä ei varmaan ihan tarpeeksi iso pihaa niille, että... Ei tiedä, ruoho kasvaa aika nopeasti, niin eiköhän nyt 2 lammasta voidaan ottaa. Joo. Ton kaveri toisen. Mitäs muuta meillä oli randomeita? No, no sitten siis vesiputouksia oli paljon, niin joo, mutta niiden viereen ei päässyt. Ja se oli niinku semmoinen, mitä sä sanoit. Joo. Ja sitten mä jäin miettimään, että niin totta, tuollakin näkyy iso vesiputous. Ja ikinä sinne ei niinku mennyt tietä. Niin, koska se voisi olla niinku turisteillekin ihan kiva juttu, että pääsisi sinne. Mutta voi olla, että nämä paikalliset pääsee sitten jollain omilla patikointireissuillaan. Niin. Siellä menee jotain polkuja sitten niitä. Siis se voi olla joo, mutta ainakaan autolle ei pääse mihinkään lähelle. Sitten siitä meni välillä jotain koskia tai jotain semmosia, mitkä meni sit siitä autotien alta, vaikka jotain vesi. Mutta niitenkään vieressä ei ollut sitten taas noita P-paikkoja. Niin, totta. Harvoin. Niin. Se yksi oli, minkä viereen me päästiin. Joo. Tai sekä ollut vesiputous varsinaisesti ehkä. Niin, joku koski. Se vanha silta, semmoinenkin silta. Joo. Kyllä. Mutta niin kun, jos miettii aikaisempia retkiä Sveitsiin ja Italiaan, niin siellähän meni aina, jos näkyy joku iso vesiputous, niin siihen pääsi aika lähelle. Ja ne oli sellaisia, mitä sä myös löysit, että hei, tuolla on, niin kuin siis, että kartalta tyyliin etukäteen, että täällä on vesiputous, tälleen sinne mennään. Niin. Ei varmaan Norjassakin sitten jossain siellä, mutta... Ehkä tuolla on vaan niin paljon, että ne on vaan silleen, no ne on vaan täällä. Että... Ei paljon kiinnosta. Se voi olla, niistä olisi hyvät turistinähtävyydet tai tällainen, niin kuin meidän mielestä olisi hyvä, jos lähelle pääsi katsomaan niitä sinne viereen sitten. Niinpä. Joo. No mites sitten, mitkä oli sun mielestä kivoimpia paikkoja? Meillä oli semmoinen kuin Hauklandstrand oli molemmilla varmaan.
Joo, se oli tämmönen hiekkaranta, mitä ympäröi semmoiset vuonon seinämät. Siellä oli kyllä aika paljon muitakin ihmisiä autolla siinä. Parkkipaikalla se oli ihan täynnä, että siinä joutui hetken aikaa odottaa, kun lähtee pois. Mutta yleensäkin sitten kun päästiin sinne rannalle, niin se oli aika tyhjä se ranta. Niin että en tiedä, missä ne ihmiset sitä... No, mutta siellä oli kyllä aika paljon myös telttoja. Että niin, voi olla, että siinä on. Se olisi ollut kyllä ihana niin kuin mennä sinne telttailemaan kanssa. Että... Joo, mutta se oli oikeastaan keskellä päivää. Sillä että me oltiin siirtymässä vähän niin kuin paikasta A paikkaan B, niin sitten se oli vähän hankala niin, siihen se olisi jäädä ollut, pystyttäen telttaan. Se oli itse asiassa maksullinen se parkkipaikka, josta me ei maksettu loppujen lopuksi, koska se olisi mennyt niin hankalaksi se homma siinä. Mutta siinä oli vessa kanssa sen rannan vieressä ja niin, nekin oli maksulliset. Sitten siinä oli paljon jotain ihmisiä niin pesemässä hampaita siinä parkkipaikan vieressä. Kun siinä oli ehkä joku lavuaari sitten. Joo, niinpä se olikin. Nyt kun sanot, niin alkaa muistua mieleen. Mutta jollainkin oli se sähköhammasarja siinä ja mä mietin, että kauanko siinä riittää virtaa, kun jos on pitkäkin reissu. Niin. Kyllä. Mitkä muut oli semmosia sun lempijuttuja? Siellä vähän sitä Moiranasta pohjoiseen päin oli semmoinen jäätikkö kuin Svartisen. Se ei ehkä kuvissa näyttänyt siinä, kun ajettiin niin mitenkään hienolta, mutta kun ei ole semmoista niin kuin oikein kunnollista... Jättizoomia. niin, jos olisi ollut toi järjestelmäkamera itsellä mukana, niin olisi voinut ehkä koittaa saada siitä sen semmoisen, mitä itse näki siinä kuvasta sitten, mutta toi kun ei jäätikköön tullut koskaan nähtyä sellaista niinku glacier-tyyppistä, niin nyt kun näki ensimmäistä kertaa, se sattuu olemaan sumusta tai pilvistä siellä yläpäässä, ettei nähnyt kokonaan sitä kuitenkaan. Mutta se, kun se nousi sinne ylös, niin luultavasti aurinko valasi kuitenkin sen sieltä. Joo, se aurinko jotenkin hohti siinä just silleen jännästi. Se näytti tosi hienolta. Ja sitten seuraava, tai oikeastaan kolmas, semmoinen kivoin, mitä mä olin ottanut, oli semmoinen kuin Stetinden vuori. Se, josta sä kuvasit kans sitä, kun pilvet vähän kiertää sitä huippua. Time-lapse-video, joo. Joo, se oli se oli niinku tosi jyrkkä. Semmoinen, miksi sitä nyt sanotaan? Se oli se, mitä mietittiin siinä matkallakin, miten me sitä kuvaillaan. Kartio, puikko, jotain. Puikulla. Tuutti väärinpäin. No joo, se ehkä kuvaa, se jäätävä tuutti väärinpäin. Joo. Siltä se näytti livenä, että en tiedä miltä se kamerassa näytti sitä, mutta se oli tosi semmoinen jostain fantasiamaailmasta enemmän kuin oikeasta elämästä, niin näytti tosi hienolta mun mielestä. Ja siinä oli kans se vessa vieressä, niin siihen pääsi sitten käymään siellä ja katselemaan sitä vuorta hetken aikaa ja jatkaa matkaa. Eipä siinä oikein niinku muuta tainnut siinä. No olihan sellainen vuoria muutenkin ympärillä, mutta se oli semmoinen yksityiskohta siinä muiden vuorien joukossa, että se säväytti jotenkin kivasti. Ja sitten toi koko ajan matka oli mun mielestä ihan kivaa. Silleen road trip-mäisesti, jos ei lasketa näitä yöpymissekoiluita niin kuin teltan kanssa. Tosiaan, kun on ötököitä ja alkaa tihkuttaa vähän ja koittaa saada sitä 10 tunnin ajon jälkeen pystyy sitä telttaa siellä silleen tuulessa ja tuiskeessa, niin se ei ole enää kivaa, mutta se ajaminen tosiaan paikasta toiseen, kun vaihtuu maisemat ja musiikkia voi kuunnella ja höpistä sinne autossa kaikkea kivaa, niin se on semmoista mukavaa. Meilläkin oli niinku siis melkein koko ajomatkan niin sama soittolista pyöri. Joku, mitä me ei oltu kuunneltu aikaisemmin, joku Carbase, jotain musiikkia. Joku Carbase Boosted, joku niin Spotifysta joku. Hyviä tämmöisiä remiksejä niin kuin jostain kappaleista, niin se oli kyllä semmoista vähän niin kuin jumputi musiikkia, mutta se oli jotenkin tosi sopiva tohon, että pysyi semmoinen drive siinä ajossa. Niin, eikä yhtään alkanut väsyttää tai mitään semmoista. Niin. Joo, me koitettiin jossain kohtaa, pistettiin hetkeksi joku country-lista. Joo, niin laitettiin. Se oli joku 15 minuuttia, ja sitten me oltiin, että ei, laitetaan takaisin. Niin, alkaa nukuttaa heti, kun on tuommoista vähänkin niin, rauhallisempaa. Niin. Tarkoitus oli kuitenkin päästä
paikasta A paikkaan B. Ja ei me edes välttämättä aamulla tiedetty, että missä me yövytään sitten seuraavana. Että melkein katsottiin sitten, että okei, saatettaisiin päästä tonne. Niin, tonne mä sitten iltapäivällä välillä lähettelin johonkin sähköpostiin valmiiksi, että hei, onko teillä tilaa? Joo, jostain tuli välillä, että ei ole tilaa. Mutta kyllä aika ensimmäiset paikat, mistä oli. Pyydettiin yösijaan. Ja tää on mulle ihan järkyttävää, koska mä oon siis sellainen ihminen, joka aina suunnittelee kaiken etukäteen. Mä vihaan tällaista. Mä en tykkää tällaisesta, että samana päivänä mietitään, että apua, mihin me mennään. Että tietysti siis tää oli nyt ihan ok ehkä teltankaan, koska teltan kanssa oli aika lailla kuitenkin silleen, että niin, sen kanssa nyt ainakin mahtuu johonkin, että ei siis sellaista hätää ollut, niin sen takia tämä oli ehkä mullekin ok, mutta sitten jos olisi se matkailuvaunu, kun jotkut paikat oli oikeasti täynnä, että ei sinne mahtunut niitä enempää, niin se olisi ollut ehkä liian stressaavaa mulle, että jos ei ole paikkoja etukäteen varattuna. Joo, enköhän nyt ei pystytä, että sanoin sitten taas matkailuautoista mitään, että missä pääsee taas noita saniteettijuttuja tyhjentää ja kaikkea tällaista. Niin, ne pitää sitten katsoa etukäteen, jos sellaisella menee, että missä pääsee aina. Joo, ja sitten vettähän, jos nyt palaa vielä hetkeksi tuohon, niin vettähän sai jokaiselta tavallaan niin kuin tältä tai camping-paikalta. Joo, me aina täytettiin vesipullot siellä. Joo, ja meillä olikin se 25 litran semmoinen hanallinen pakkaus sitten takaloukussa varalta, että jos sattuisi tarviin. Joo, mitkäs muuten sitten sun mielestä oli kivoimmat paikat? No siis mä kans tykkäsin Hauklandstrandista, jos se oli se nimi. Joo, oli se. Just se, missä oli. Siis se oli jotenkin niin semmoinen paratiisi kuva tavallaan siitä, että se oli ihan semmoista turkoosia vettä, ihan valkoista hiekkaa, vuoret siellä niinku ympärillä, mutta sitten se vesi oli ihan jäätävää, mehän ei käyty sit uimassa missään. Yhdellä rannalla itse asiassa oli myös meduusoita Norjassa, semmosia pieniä. No se taisi olla myös meidän videolla, mutta siis mä olisin halunnut uimaan siellä, mutta sittenhän mä sanoin sulle, että okei, seuraavaksi sitten varmaan jonkin palille, että on tää niinku näköala, mutta sitten silleen, että se vesi olisi lämmintä, että siinä voisi mennä uimaan. Kyllähän jotkut kävi kastautua siellä, mutta siis ei se ole sit sama asia sillä, että sit siellä voisi ihan silleen lillua. Niin. Varmaan joku 10 asteista vesi. Heikkaisin tälleen sormin, kun koitti. -30. Mutta koskettiin molemmat Atlantin valtamereen, vaan sitten joku Norjan meri. En mä tiedä, missä kohtaa se. Niin. Onko? Jossain kohtaa se varmaan vaihtuu siellä. Mutta. Joo. Mut sitten tää joku Rörvikstrand, niin se oli kyllä, se oli kyllä ihana. Se oli kans ranta. Joo, ja se oli niin, toi strand tarkoittaa rantaa, niin siis se oli jotenkin ihan siinä Lofottien, oliko se puolivälissä ehkä, koska mehän ei tultu sieltä Narviken kautta, vaan me mentiin siitä ylös siitä yhdestä kohtaa siellä lautalla, niin pian sen jälkeen jotenkin. Niin ihan täydellinen. Mä olin niin kateellinen niille, ketkä oli teltoilla siinä. Siinä oli siis semmoinen pieni puro, ja sitten siitä pienestä purosta oli kans semmoinen minisilta, joka meni sit yli, ja sitten siihen oli laitettu semmoinen niinku käsihana sit siihen suihkuksi, että siinä voi vaikka niinku suihkutella sitten siinä ihanassa purovedessä sit pikkasen, ja sitten meni, no siinä oli vähän semmoista kivikkoa, minkä piti yli mennä, mutta sitten siinä oli ihana just tämmöinen hiekkaranta, ja taas ihan semmoinen turkoosi vesi, ja siellä ne vaan hengaili ne ihmiset siellä kivillä, jonkun retkikeittimenkin kanssa teki vaan siinä täydellisessä maisemassa jotain aamupalaa, ja siinäkin oli joku vessa, mutta se taisi olla kyllä myös maksullinen. Joo, me ei siinä käyty, mutta nähtiin vaan, että se sattuu olemaan sinä, että jos olisi tarvinnut. Mutta toi kohta oli vähän semmoinen, että se meni tavallaan 2 tietä molemmin puolin sitä rantaa, ja se vaan sattuu olemaan just niin kuin siinä niin ohi menne mentiin Y-kohdassa, niin kuin Y-haarassa, niiden teiden haarassa sitten, niin se näytti siis silleen molempiin suuntiin tullessa ja mennessä niin kivalta sitten. Että vau. Mutta se oli kyllä sitten vähän sellainen, että mehän vähän mietittiin sitä, että oltaisiko jääty siihen yöksi sitten, kun tultiin takaisin siitä ohi, mutta sitten päätettiin jatkaa vielä eteenpäin. Ja sitten kun oli vähän se, että niin, siinä on maksullinen vessa, ja sitten siitä oli jossain arvostelussa, mitä mä luin, niin että monet oli saanut sakkoa
akkoja sitten autoon siitä. Ja... Niin, kun ei tiennyt oikein, että missä kohtaa saa niin. pysäköidä. Ne oli vähän ehkä huonosti sitten nämä merkit kanssa, kun ei niitä... Niin, ja siinä oli vähän kauempana kai sellainen vähän niin kuin luvallisempi parkkipaikka olla pidempään kuin sen muutaman tuntia. Mutta sitten kun meilläkin oli teltta sillä lailla, että meillä oli siis sinne ilmapatjaa ja meillä oli täkkejä ja kaikkea, niin ei me oltaisi siis, ei siinä olisi ollut järkeä sieltä asti sitten kantaa niitä kaikkia ees taas, niin sen takia jatkettiin matkaa, että se vaan jäi nyt mieleen semmosena, että olipa ihana paikka. Mutta sitten kun me oltiin siellä Norjan näteimmän vessan luona, mitä sä olit kattonut, minkä nimeä mä en muista, se oli kiinni, se oli suljettu, ei päästy sinne, mutta siinä oli kans niinku kiva ranta. Mutta se oli varmaan jotain ekoja rantoja, mistä me mentiin. Ja sitten mä olin vaan silleen, mä rakastan vuoria ja mä rakastan merta. Ja se oli, siellä näkyi muuten kotka kans lensi siellä. Niin olikin, joo. Ja Myös ne alhaalla oli, oliko se sillä rannalla, missä oli joku lintu? Joo, se oli se joku meriharakka oli siinä varotti, että älkää tulko mun pesän luo. Kyllä. Niin ja sitten me vähän kerättiin simpukoita. Ja... Joo, niitä löytyi sieltä. Mä koitin etsiä meritähteä, mutta se ensi kerraksi meritähden etsintä. Että joka rannalta sitten, mihin me mentiin, sitä sai just sen rannan jälkeen, niin mä aloin etsiä, että missä on meritähti. Mutta jotain pieniä kuivuneita korallinpalasia sain, ja sitten oli muutama jotain erilaista simpukkaa, mitä niitä näyttää sitten tyttärelle. Mutta siis mulle kaikki ylipäätään, missä on avomerta ja sitten vaan vähän jotain asutusta tai ei ollenkaan asutusta siinä. Että siis se, että se avomeri näkyy ja ne vuoret, niin se on kyllä mulle se sielunmaisema. Ja sitten ne lampaat. Se nyt ei ole paikka, mutta yksi lempijuttu, kun mä olin heti silleen, ihanaa. Ja paljon siellä oli kyllä siis myös lehmiä ja hevosia ja kaikkea näkyy niin kuin matkan varrella, mutta siis ne lampaat on vaan mulle sellainen, että tulkaa tänne, minä halin teitä. Niin se on. No aika lailla samalla lailla kuin Suomessa noita hevosia ja lehmiä ja sen semmoisia. On niillä enemmän. Siis tiedätkö, että kun sulla oli niin kuin semmoinen pikkukin paikka, niin kuin omakotitalotyyliin. Tosi monilla oli aitaus siellä, että se oli pihassa. Niin, nyt kun sanot tolleen, niin olihan niitä semmoisia, että oli niinku just omakotitalo, minkä pihassa oli. Että siis tavallaan ehkä yhtä usein näkyy eläimiä kuin Suomessa, mutta että tavallaan myös tämmöisillä pikkusillakin pihoilla. Kun välttämättä ei ole taas niin iso tai korkeata puustoa siellä. Että se vaan näkyy sitten taas enemmän ihmisten pihoihin. Pystyy kurkkimaan vähän, että mitä siellä näkyy. Joo. Mutta sitten oli kans ihanaa nähdä sukulaisia sekä Suomen puolella että Ruotsissa. Kiitos kaikille, kenen luona saatiin yöpyä. Juu, kiitos munkin puolesta. Ootte rakkaita. Oli kiva nähdä ja kaikkea. Jep. No sitten, oliko jotain... Sä et ollut käynyt ennen Ruotsissa tai Norjassa. Joo, mä en ollut käynyt kummassakaan. Niin, mitkä odotukset sulla oli ennen matkaa? Ja sitten, mitä sä nyt ajattelit, että oliko se sitten samanlaista kuin mitä sä ajattelit? Miltä nyt tuntuu? Tavallaan mä en Ruotsista, mulla ei odotukset ollut kauhean korkealla. Joo. Siis silleen, koska se oli vähän niin kuin läpimeno matkalla Norjaan, että mä ootin enemmän just sen Norjaa sen tähden, kun siellä on näitä vuoria ja kaikkea ja maisemaa. Että mä oon aina ajatellut, että Ruotsi on vaan niin kuin Suomi. Tavallaan niin kuin ulkonäöllisesti tälleen. Ja olihan se sitten, kun mä ensimmäistä kertaa pysähdyttiin varmaan piiltämään siinä, niin sitten tajusin, niin että... uumajassa, niin, tajusin, että okei, nyt ollaan Ruotsissa, kun katsoi hintaa ja olikin 100 siinä kruunuina kaikki, niin oli silleen, että nyt täytyy hakea toi puhelintaskusta ja katsoa vähän, että mikä se kurssi olikaan, kun ei muista, että mikä se oli. Mutta odotukset oli korkealla, jos niin voi sanoa. Ja täyttyikö ne? No, siitä voi olla montaa mieltä, mikä se tavallaan, mikä se odotus oli sitten. Siis okei, odotukset oli varmaan se, just, että näkee vuoria ja pääsee ajan autolla niitä vuoristoteitä ja näkee just kaikkea uutta, mitä ei ole nähnyt.
Kyllä mä sanoin sitä, että ne täytti. Mä ehkä odotin, että se telttailu olisi mennyt vähän kivuttomammin, miten se lopuksi meni. Ei mun mielestä taas telttailussa ollut mitään. Siis niinku, mua vaan jännitti siis kauheasti se, että jäädynkö mä. Niin. Että mä pakkasin ihan hirveästi kaikkea mukaan. Että vähemmälläkin olisi kyllä, siis että mulla oli paljon liikaa lämmintä vaatetta mukana, mutta... Se voi olla, meillä oli pienin lämpötila, taisi olla 8 vai 7 astetta. 7. Yöllä, ja no, aika lailla teltassa. Niin meillähän on, meidän yövarusteet oli suurin piirtein semmoista, että mulla on bokserit jalassa ja peitto päällä. No, mutta siis meillä oli siellä vielä alhaalla, niin meillä oli teltan päällä oli ne semmoiset lämpöeristepatjat. Sitten meillä oli vielä semmoiset ilmatäytteiset ohuet patjat. Niin, joku 2, 3, 4 senttiä. No 5 senttiä maksimissa. Ei ne nyt niin paksut ole. Ohuet semmoiset. Ja sitten sit meillä oli ihan semmoinen iso ilmapatja. Joo, minkä sai täytettyä autosta tuolla. Joo, pumpulla. Pumpulla, joo. Ja sitten oli, justiin sulla oli se yksi peitto, niin mulla oli semmoinen naisten lämpömakupussi. Joo, se on joku Extreme lukee. Joo, niin lukee. Extreme Lady. Ja sitten mulla oli 2 paksua täkkiä. Joo. Mutta sitten mulla oli myös säärystimet ja mulla oli lämpökerrasto ja kollegevaatteet siinä päällä ja villasukat ja pipo. Niin. Ja oliko mulla vielä kaulahuivi jonain yön ainakin. Mutta se oli semmoinen mukavan cozy. Sitten aamulla oikeastaan tuli kuuma. Että sitten kun aurinko rupesi heti kun se aurinko tosiaan nousi sieltä, niin sittenhän sen huomasi, että okei, nyt alkaa olla lämmin mullakin. Mutta joo, yöt meni kyllä ihan hyvin mun mielestä sitten sen myötä sitten. No minkälaiset odotukset sulla oli ja onko fiilikset minkälaiset tänne matkan jälkeen? No siis mähän tiesin mihin mä oon menossa. Mutta sä et tiennyt mihin sä oot ryhtymässä. niin no okei. Siis mä olin käynyt tuolla, mutta en ollut tehnyt näin pitkää ehkä roadtrippiä ja näin, että en tiedä. Ei ehkä ainakaan näin pitkää ihan pian, että just semmoisen mini roadtrip-jutun Suomen puolella teltan kanssa kesällä, niin ehkä. Mutta toi oli aika pitkä tolleen nyt sitten, että, niin että tosi paljon kilometrejä. Niin, ehkä tonkin voisi lisätä sen, että jos tekisi pitkän retken, niin lyhyemmät ajopäivät. Niin, mutta sitten se vaatisi vielä enemmän sitä aikaa, että sitten pitäisi olla 2-3 viikkoa. Niin, totta. Niin, toi oli ehkä nyt semmoinen ihan sopiva. Joo. Semmoinen vähän nopea läpileikkaus. Niin kuin, että näkyy kaikkea, mutta just meillä ei ollut esimerkiksi tarpeeksi aikaa siihen, että oltaisiin vaikka lähetty johonkin National Parkiin. Vaeltaan tai... Niin, että sellaiseen ei ollut niinku aikaa. Sitten se oli vaan semmoista, että okei, autosta pois kuvia hetken jossain tai tekee sitä ruokaa ja siinä menee hetki ja sitten taas jatketaan. Sen aikaan maisemia siinä ruoanlaiton ohessa niin, ja siitä sitten tosiaan auto ja matkaa. Jep. Oliko mut fiilikset jäi hyviksi siis kuitenkin. Joo. Ja sitten oli just kiva just nähdä kaikkia sukulaisia, ja just kun mä en ollut käynyt pitkään aikaa, että siitä oli 14 vuotta, kun mä olin viimeksi käynyt siellä Pohjois-Ruotsissa, niin se oli kyllä pitkä aika. Tosi kiva, että pääs nyt käymään siellä. Mäkin olen käynyt ehkä joskus ala-asteella Angelissa, se on pohjoisin paikka, missä mä oon käynyt, ja sitten ammattikoulussa kävin kaverin kanssa Rovaniemellä toimittamassa jotain tietyömaalle. Jotain romua silloin aikoinaan kuorma-autolla, mutta ne on ollut ainoat kerrat, kun on mennyt jotain Jyväskylää pohjoisemmaksi varmaan. Vai onko Vaasa pohjoisemmassa? On se vähän se. Vähän ehkä. Joo, no siellä mä oon käynyt moottoripyörällä kerran. Se on aika se, mitä itse olen Suomea kiertänyt tuolta pohjoisen suunnasta. Mä oikein Jyväskylä varmaan pohjoiseksi ja Vaasaa oikein. Mä oon käynyt lapsena paljon Oulussa, kun mun vaari asui siellä. Ja sitten ollaan käyty perheen kanssa jonkin verran kanssa Lapissa, niin mutta lähinnä talviaikaan sitten. Ja siitäkin on aikaa. Että... Mutta tästä nyt tuli aika pitkä tästä tuli jakso, mutta
toivottavasti joku jaksaa kuunnella. Ja jos jaksoita kuunnella kokonaan loppuun asti tämän, niin painakaa sitä peukkua, niin saadaan tälle sarjalle vähän niin kuin lisänäyttöä täällä YouTubessa. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Kiitoksia ja ehkä matkaehdotuksia otetaan vastaan sitten, mikä on seuraava hiekkatiepäiväkirjojen apua kohde. Täytyy tosiaan miettiä, että minne mennään ensi kerralla. Mutta joo. Kiitoksia. Kiitos. Hyvää yötä näkyjellään. Joo. Moro. Moi moi. Moi.